mitäs tänne Vilmaa on tullut? Tiedoksi, että tänään pojat ovat painineet välitunnilla ja se on koulussa kielletty. Pyytäisin, että puhutte tästä kotona ja käytte koulun välituntisäännöt läpi. Ei herranen aikaa. Kiitos paljon viestistä. Otamme asian heti tänään puheeksi ja käymme läpi, miten vakavasta asiasta on kyse. Jos samankaltainen toiminta jatkuu, niin pidämme huolta, että myös kotona tästä seuraa rangaistuksia. Otso, kuule nyt tuut keskustelemaan sun välituntikäyttäytymisestä. Jahas, katsotaan tästä nämä Vilma-viestit. Tiedoksi, että tänään pojat ovat painineet välitunnille. Jahas. Hei, oot sä voittanut tänään sen sun painimatsin välitunnilla? Joo, kyllä mä voitin sen. Noniin, joo hyvä. Jees, pojan kanssa keskusteltu asiasta.